Minä mietin, että miten tätä aloittaisi, tätä taavetin kasaamista, näitä pikku hilipetöörejä, ruuveja, pultteja, muttereita, kaiken maailman osaa, niin tätä on niinkö tolokuttomasti. Siinä on suuttimet ja pitäisiköhän mun aloittaa se sillä lailla, että minä kiinnittäisin nuo, mitkä minä nyt varmasti tiedän, mikä menee minnekin. Vetokukkuhan menee tuonne traktorin alle toiseen päähän, missä se nyt on. Nyt se on etupäässä, niin laittaa sen tonne. Mutta näissä kaikissa on kuitenkin semmoinen probleema, kun tosiaan tätä pientä romua on näin paljon. Niin olisi kiva se laittaa oikealla pultilla aina oikea osa kiinni, ainakin oikean kokoisella, jos ei juuri sillä samalla, millä se on ollut alun perin. Niin tässä olisikin hyvä, kun olisi toinen tämmöinen vierellä ja katsoisi, että minkälaisella se on kiinni joku tai mikä menee minnekin. Niin kuin noikin häkkyrät, niin mä kuvittelen, että ne olisi tänne nostolaitteisiin, mutta kun en ole itse purkanut tätä, niin on se vähän semmoinen palapeli kyllä tämä. Kytkin poliin on siinä ja kun näitä osia, kaikki osia ei ole maalattukaan. Mä nyt kuitenkin kasaan tämän ja sen jälkeen mä sitten, jos into riittää, niin osa kerrallaan maalaan niitä. Joo. Semmonen se on. Täytyy nyt tästä lokasuojakkia on helppo laittaa. Kun vaan tietää, tämä tulee tähän, sen minä nyt tiedän. Tämä pönttö. Minä palaan vähän. Pitäisiköhän nuo lajitella nuo mutterit vai mikä tässä olisi se viisain homma? Pistä samankokoisia. Täältä on aika hankala tältä pohjalta alkaa kaivella. Samankokoisia pistäisi samanlaisiin tai samaan laatikkoon. Siinäkin on kiva osa, kun tietäisi mihin tulee. Tällä kiinnitetään varmaan etukoppa ja täällä on tämmöisiä. Mikä voisi olla vaikka vetokoukku? Se näyttää, että se on tuollaisella tapeella tuo vetokoukku tuolta etupäästään kiinni. Siinä on reijät, selvät reijät. Tämähän se käteen vaan tämä autonosti, kun se on tässä. Niin mä aloin lajittelee näitä ruuveja ja muttereita. Eli että saisin tuon istunkotelon kiinni, niin siinä on 8 pulttia ja löysin 8 tätä kokoa ja sitten 6 vähän isompaa. Eli, ja tämä käy kierteeseen, kummakin noista käy kierteeseen, mutta tämä kuvittelisin, että se olisi nyt tämä pultti, millä nämä menee, tämä istuinkotelo, kun nämä käy tähän nyt kierteelle ihan hyvin. Se on tuommoinen lyhyt pultti, siis kävisi ihan peltiä tuo kotelo. Se voisi olla, että se menee näillä kiinni. Mä pistän sen näillä nyt kiinni. Tähänhän se tulee. Nyt kyllä vetää vielä pultireus tuolla ja siinä vaan renkaat pois, niin olisi helppo. Ne on ollut kyllä. Olleet pois päältä, kun ne joku muutamalla ei ole maalattu noin.
Eka mutteri kasauksessa on niinku kierteellä. Ulkolaatu, näin mä paistaa aurinko oikein kunnolla. Missä se mun taskulamppu on? Tää kotelo, niin tähän tulee sitten noin takalokarit tulee sitten kiinni. Näin. Täällä on puutteja, siihen menee paljon. Niin kun aloittaa nämä näistä helpoimmista, mitkä niin kuvittelis tosiaan tietävän, niin saa tätä osan määrää vähän pienemmäksi. Noin, se on siellä. Suklaa syvämpinä kuoret auki murtu. Ei se mennyt noin. Nyt ei muista, vaikka on sitä tuhansia kertoja tullut laulettua tuolla estradeilla. No. Hankalako tuo pyörä tuossa edessä? En mä sitä nyt tällä arvon takia kyllä olla renkaita ehdottaa ainakaan vietettä. Saattaisi se helpottaa tätä kasaa. Annas tuonne kauemmas. Noin. Sitten vaan tuota niin kiristetään. Mä jouduin vielä tän nostaa ylös tuosta välissä. Eihän se yksi ruumi mennyt mennä, niin se oli ihan täynnä hiekkapuhalusiekkaa se ruuvireikä ja tuota niin. No minä putsasin ja pistin sitten tämmöstä VD40 noihin kierteisiin. Puhalsin ne painelimalla auki. Ja kelasin vielä noin kultit sillä lailla, että näin, että ne lähtee kierteen. Yksi ei niistä kahdeksasta millään ei olisi mennyt, jos ei käyttänyt autista. Ja on aika varma, että tuli oikeat kultit, koska muuta 4 sen kokoista kulttia ei löytynyt. Eiku siis 8. Näin, nyt on sitten 9 osaa, jos mutterit lasketaan. Niin pois tuolta kasasta, jos vielä prikakki lasketaan, niin sitten niitä on enempi, mutta tämä on se 9 ja 8 mutteria. Korjaan pulttia. Mutta tuota, niin nyt tulikin semmonen juttu, kun tuolla on ruuvireijät, 2 ruuvireikää molemmin puolin mun mielestä. Et kuuluuko sinne nyt sitten, joo. Nythän olisi helppo heittää nuo lokasuojat paikalleen, mutta kuuluuko sinne joku tuki sitten? Lokasuojassa ei taida olla semmoisia reikiä, että se ei siinä ole sillä lailla vissiin kohdalla. Ja enpä ole varma. Pitäisi melkein mallata tuota lokasuojaa paikalle. Että onko täällä jossakin nyt semmoiset joku vinoraudat, mitkä sinne tulee. Nyt jos mä heitän nuo lokarit kiinni ja sitten minä löydän ne rauat sen jälkeen, että nuo olisi pitänyt laittaa, niin kun otan irti lokarit. Täytyy vähän penkkoa. Täällä alkaa olla jo. Kaiken maailman roskaa. Mikähän tääkin hamstaakeli. Ei se ole varmaan tämän tuon, mikä on tuossa. Toihan olisi helppo laittaa. Se tulee taatusti oikealla
pulteilla kiinni, kun siinä on pultit tuossa, mutta mä en sitä vielä laita, kun ehkä vetokoukkuun helpompi laittaa, jos se ei ole paikallaan toi. Nyt mä ajattelin seuraavaksi, että laittaisinko tämän tähän. Tän tankin alustan tähän, kun löysin 4 pulttimutteria tähän, jotka kävis tähän justiin. Ja muita ainakaan tosta pulttikasasta en löytänyt. Että se nyt ei suurta vahinkoa tule, jos 4 joutuu sitten irrottaa. Varmaan tässä joutuu näitä pistää väärässä järjestyksessä, niin joutuu käyttää auki ja purkaa väliin. Varmaan vastata. Mutta saa tässä näitä tosiaan jaloista pois näitä isoja osia, kun laittaa ne tänne. Ja vähän saa selkeytettyä tätä. Että mihin nämä osat menee. Tankkihan tulee suoraan tähän päälle. Koiralta tulee varmaan tähän sitten. Nämä on kivoja, nämä kaikki tuumakopultteja. Mä nyt laitan näillä alkuperäisillä, voisihan niitä ostella uusia millikoopultteja, mutta laitetaan ne näille. Tää kyllä selkiytyisi tällä lailla, jos nämä. Nyt mun varmaan pitää hankkia niin pieniä rasioita, johon mä laitan just samanlaiset mutterit, pultit, samankokoiset. Ja tossakin tämmönen kiva laatikko. Siinä ei ole kyllä muttereita eikä pultteja. Täällä on niin samanlaiset mutterit ja pultit. Ja sitten osan pystyy päätellä sillä lailla, kun on joku osa, missä on tietty määrä kiinnitysreikiä. Nostin tankinkin jo tuohon, se ei ole kiinni vielä. Mutta tankin alusta on kylläkin. Tietty määrä kiinnitysreikiä, niin ja sitten se pultin koko on sitten joku tietty, niin voi siitä päätellä, millä se tulisi kiinni. Kaiken paras olisi, kun se olisi tämmöisen toisen raktorin nipussa olevan tähän halliin. Aina kävisi katsoa, että tuohon tulee tuo. Tässähän on johtojen kiinnityksiä, niitä renkuloita, mitä tuolla näkyy olevan, niin niitä on siellä. Pilvin pimein, niin nehän tulee aina jonkun pultin kannan alla. Tuonhan mä voin pistää tuon startin paikalle, niin saan sen kiinnityspultit pois tuolta. Silloin se on vain 3 pultilla. Saankohan minä tätä raktoria ikinä kasa? Jos panis osaan päivässä, niin näitä on varmaan kaiken kaikkiaan irtoosia, niin näitä on
lähempänä 1000. Mutta nyt kyllä jos vaan on semmoisia, ketkä tietää, että mihin mikäkin osa voisi tulla, niin ei haittaa, jos kertois mulle. Tämä ei ole niin kunnianhimoinen siinä mielessä, mun pitäisi itse tämä kaikki keksiä paikalleen, kunhan saisin vaan tämän kasattua. Niin tietysti tämmöiset ihan selvät osat minä ymmärrän, kansi tulee tuohon moottorin päälle ja muuta, mutta tämmöistä pientä sälää, niin ei hajuakaan kaikista mihin tulee. Tuossa on tankin kiinnityspanta, sen minä ymmärrän. Sitten noi taisi tuossa olla takavalojen ainakin näyttää, että ne tulee lokasuojaa, takavalot tulee niihinkin. Tuosta kahvasta ei ole tietoa vielä, eikä oikeastaan juurikaan mistään muusta. Minäpä otan kuvaa ja yritän saada tuohon Vilimin väliin kuvan, niin jos joku siitä pysäytyskuvasta pystyisi katsoa ja huikkaa sitten.